Tervetuloa Erokuussa 64 pelituokion pariin. Ja tänään meillä on Double Dragon. Double Dragon on toimintapohjainen mätkintäpeli. Eli se tarkoittaa sitä, että siinä tapellaan itseensä tie läpi. Että tosi kuin mikään Mortal Kombat tai Street Fighterissa, missä kaksi pelaajaa taistelee toisiaan vastaan, niin tää on sellainen peli, missä yksi tai kaksi pelaajaa taistelee itseensä vaikka kadun läpi, missä on kaikkia näitä jengiläisiä, joita vastaan pitää taistella. Noin. Ja pelissä on 4 moodia, tai 2 periaatteessa, A-moodi ja B-moodi, jotka toinen niistä A- ja B-moodista on omistettu toiselle kahdelle pelaajalle, kun taas toiset yhdelle pelaajalle. Double Dragon perustuu sellaisesta kolikkopelistä, samannimisestä kolikkopelistä, mikä se oli joskus vuonna 87, 86, ehkä 88, mä en ole ihan varma tästä valmistusvuodesta. Mutta Double Dragons on se yksi puoli ja se, että vaikka kaikki nämä viralliset tiedot väittää, että se on julkaistu Euroopassa, Japanin ja Amerikan lisäksi, sitä ei ole julkaistu Suomessa. Et se on mun mielestä aika kumma juttu, että miksiköhän ei. Ja lähde on peräisin tuosta Suomen ensimmäisestä Nintendo-lehdestä, missä arvosteltiin Double Dragon 2, jatko-osa, missä sanottiin, että ykkönen ikinä, joka oli suluissa, että sitä ei ikinä ollut julkaistu, joka on mun mielestä aika outo juttu. Joten nauttikaa tästä, tätä ei ole ikinä Suomessa nähty, Double Dragon. Tarina on simppeli. Alkuperäisessä tarinassa, mikä oli tuossa kolikkopelin versiossa, oli käsitteli taistelija kaksosista Billy ja Jimmy Leestä ja kuinka he lähtevät pelastamaan Billin muijafrendi Marianne yöltä ilkeät jengiltä, joka kidnappasi hänet. Mutta tämä Double Dragon 1 juoni on ihan, tämä Nintendo-versio, Double Dragonin versio on vähän erilainen. Juoni on erilainen, koska jostain syystä se nyt juoni muutettiin sellaiseksi, että ei Billy vaan Jimmy on se paha jätkä. Ja kiinnappasi Billin tää tyttöystävä Marianin ja Billy itse joutui menee pelastamaan Jimmy. Eikö siis Marianin Jimmin kynsistä? No, eiköhän tässä nyt sen ihmeempää pelaa. No, vielä yksi juttu, mietitte varmaan mikä se tuossa on kaksi moodia. Toinen moodi tarkoittaa, toi moodi B tarkoittaa sitä, että se voi pistää sellaisen Street Fighterin ynnä Mortal Kombatin tyylisen sellaisen kahden pelaajan tappelutilanteeseen, missä no, jos olette päin Street Fighterin, niin tiedätte kyllä. Ja, tai Tekkenin tai mikä tahansa sen aikaisista aikoin. Mutta tämä päästori on toi moodi A. Et siitä aloittakaamme. Siinä Marion kiinnapataan. No, ei naisia saa lyödä, tuo on väärin. No joo, täytyy mennä pelastamaan. Mission 1. Tässä pelissä on kyllä hemmetin hyvä musa. No niin, nyt vedetään turpiin näin näitä. Ja vähän fudataan noin. Ja siinä. Muistaakseni tuon pahiksen nimi on Will tai jotain. Williams. Niin se taisi olla, Williams. Vedetään Williamia turpaa. Ja sit sormi näyttää, että tähän suuntaan näyttää peukulla. Jahas. Mä otan takas sen, ettei naisia saa lyödä, mutta jos naisella on ruoska ja käy sun kimppuun, siis saa pakko lyödä. Tää pahiksen nimi oli muistaakseni Linda, ja se on jengi, saa piiskaämmä. Punkkariämmä. Huomasin just, että mä nappasin hänen piiskaansa, mutta se sitten katoaa, kun on tapettu kaikki sen omistavat viholliset. Ja tossa meillä on Roper, joka on näyttää afroamerikkalaiselta. Heitti mua tynnyrillä, mitä hemmettiä tää oikein kuvittelee? Nyt tehdään näin, että heitetään tota tynnyrillä. Heitetään totakin tynnyrillä. Vedetään tota. Wow. Nyt näette, kun toi tynnyri häviää, kun mä tapon nää pahikset. Siinä. Ja nyt on aika siirtyä eteenpäin. Ja Linda. Te varmaan kuulitte tuon ääniefektin, se oli ja ilmestyi uusi sydän tuohon mun elinvoimaan alle. Ai. Se tarkoittaa sitä, että mä oon siirtynyt kakkosleveliin. Tässä pelissä on sellainen levelisysteemi, joka on
silleen, että sitä enemmän mä pieksin näitä paiksi, mä saan näitä leveliä, experienceä kasaan ja mä saan opin uusia liikkeitä. Tää kyseinen liike, jonka mä opin, on mikäköhän se mahtoo olla. Joo, mä taidan muistaa se on, mut mä en nyt voi tehdä sitä, kun mulla on piiska kädessä. No, piestään sen, jotta päästään äkkiä näyttää se. Näin. No niin, eteenpäin sisään tästä ovesta. Ja liukuhina. Oho, heti pieksimässä. Ui, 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 ui. Mikä hemmetin pelle toi on? Tippu alas tolle itsekseen. Ton mä opin. Et sen sijaan, että mä vedän näitä turpaa ihan tosta vaan, niin mä vedän yläkoukulta tai vedän niitä kertapot. Oi vittu, kun ison näköinen jätkä. Anteeksi kielenkäytöt, mutta toi jätkä pelästyttiin mua. Siis kattokaa, millainen mies. Tommonen iso wrestlerin näköinen jäbä. Ai, se väisti mun potkuni. Ai, se löi mua taas. No. Liukuhinnasta alas nyt, perhana. Ja sinne meni. Siinä oli Mission 1.